No niin, monesti teille kaikille rakkaille katsojille siellä ruutun ääressä. Tervetuloa vähän erilaisen videon pariin. Eli tällä kertaa mä ajattelin tehdä tämmöisen pienen videon nyt tällä hetkellä käynnissä olevasta, tämän viikonlopun ajan käynnissä olevasta eventistä. Eli pubkissa on nyt tästä lähtien niin kuin joka viikonloppu erilainen eventti. viime viikonloppuna oli shotgun eventti, eli käytännössä mapitspaavanaa pelkkiä haulikoita, sitten myöskin nuo meleet. Ja se oli aika close range peli, ja siihen tulee vielä erikseen, mä aion tehdä kyllä videon siitä, mä nimittäin nauttelin pari kolme voittoa siitä, mitä me pelailtiin. Mä teen niistä vielä erillisen videon. Mutta tämän viikon juttu, ja mihin tuo voitte osallistua kaikki, kenellä on pubki, niin on War Mode, joka on periaatteessa 10 vastaan 10 vastaan 10 pienellä alueella kartassa. Eli esimerkiksi vaikka kaikki nämä näin, niin kun alueet on Erangelissa, eli siinä on kaikista vanhimmassa mapissa. Ja nämä alueet on esimerkiksi äh, Rojhokki on yksi, Guaru on yksi, Lipovka on yksi, Prisoni oli yksi, me en muista enää mitä muita alueita niitä oli, mutta niitä oli ainakin viisi kappaletta, mitä ainakin meille tuli, kun me lyhyen, lyhyen, aikaa testattiin joku tunti, pelatti joku viidestä ja kymmenen matsia jotain sitä luokkaa. Yksi peli kestää maksimissaan 15 minuuttia, ja pelin idea on siis se, että tiimis pitää saada, eli kymmenen pelaajan tiimin pitää saada 200 pistettä täyteen. Tapoista saapi kolme pistettä, downaamisessa saapi yhden pisteen, sitten myöskin kaverin revaamisessa yhden pisteen, mutta team killistä ja kaverin niin kuin downaamisesta menettää viisi pistettä tiimi. Ja sinä myös itsekin. Eli käytännössä se, kuinka monta tappoa sulla, miksi sä saat kolme pistettä taposta, niin ne on myöskin sama määrä, kuinka paljon sä saat pptä. Eli jokaisessa taposta saa kolme pptä, revivestä yhden ja sitten myöskin downaamisesta yhden. Ja 15 minuuttia on se raja, että jos siihen mennessä kukaan ei ole 200, 200 pistettä saanut, niin, niin sitten peli päättyy siihen. Ja se, kenellä on eniten pisteitä, voittaa sen pelin se tiimi. Ja voitostahan nyt ihan hirveitä määriä pp saa, eli maksimissa joku 50-60 pistettä, tässä on semmoinen aikalaisemmoinen maksimi, mitä myös saanut, mies sain jos mulla oli esimerkiksi vaikka yhdeksän tappoa, mutta kai se on mahdollista joku 780kin saada, jos oikein hyvin pelaa. Joten ihan hirveä BP, masinahan tuo uusi pelimoodi ei ole, mutta se on tosi hyvä lämmittelemään ja harjoittelemaan ampumista noilla aseilla, koska joka kerta kun sä, se on niinku siis, okei okay, mä en ole vielä selittänyt teille sitä pelin ideaa muuta kuin se on 10 vastaan 10 vastaan 10. Eli aloitetaan lentokoneesta, hypätään tälle pienelle alueelle, joka on niinku todella pieni, semmoinen pieni rinkula, ja se ei tule pelin aikana mihinkään muuttumaan. Hypätään sinne, ja kun sä hyppää, lentokoneesta, sulle automaattisesti arvotaan joku AR tai DMR, eli SKS, Mini, äh, sitten nämä AR, eli a Colt, M6, M4, Skari, käytännössä siinä on melkein taitaa suuri osa näistä valinnasta, VSS se vielä unohtunut, se vielä on yksi vaihtoehto kanssa. Ja sitten sä laskeudut, sulla on myöskin joku pistolin saat randomilla, ja laskeudut, tapat porukkaa. Sitten kun sä kuolet, sä respaamannut uudestaan noin 30 sekunnin kuluessa viimeistään, eli uusi lentokone tulee ja sitten hyppäät siitä uudestaan sinne alueelle. Ja tämä on oikeasti mielenkiintoinen moodi myöskin sen puolesta, että 90 sekunnin välein tulee myös asetroppeja, eli sieltä tulee myöskin vaikka AVM, ja M24, M249, ja kaikkea tämmöisiä näitä erikoisasetakin saapi tähän pelimoodiin. Mutta ne on vähän harvinaisempia ja niistä tietenkin tapellaan todella kovasti. Sitten toki pelin aikana sä voit myös löytää taloista luuttia. Ne ei tietenkään respawnen luutit, mutta siellä taloissa on olemassa luutti, esimerkiksi aseita, öö, boostereita, kaikkea tämmöistä tavallista luuttia, mitä tavallisikin pelissä tulee. Joten peli -idea on siis yksinkertainen 10 vastaan 10 vastaan 10 ja periaatteessa team deathmatchi käytännössä. Miten tätä pääsee pelaamaan? kun sä menet, avaat pubkin, oikeassa alaharjoinnassa läkyy eventti moodi, sillä oli äsken joku 57, tuntia jäljellä, ja siitä klikkaamalla pääsee loppuun, jossa voit ilmata vaikka 10 kaveria, jos sulla on 10 kaveria, kenen kanssa mennä pelaamaan, tai 9 kaveria plus sinä, eli 10 on maksimi tietenkin. Toki, jos et saa 10 maksimi, niin sä voit pistää sen matchmaking päälle, ja se automaattisesti täyttää sen loppuun 10 pelaajalla. Ja tämä peli voisi myös alkaa tietenkin alle 10 pelaajalla, esimerkiksi ihmisiä lähtee, ja välillä siellä oli tyyli jopa 15 jätkää jäljellä servulla jos niin kuin porukka liivaa, koska se joku tiimi esimerkiksi dominoi liikaa. Mutta joo, semmonen modi on pubkiin tullut, käykää ihmisessä testaamassa, suosittelen, se on erittäin hauskaa. Se tosi nyt kyllästyttää pidemmän päälle, mutta se on erittäin hauskaa lämmitellä aimia ja muutenkin harjoitella niitä käyttämistä. Tässä kaikki tällä kertaa tykkää, kommentoi, harkitsepa jos kanavassa sattuu miellyttää silmää. Nähdään seuraavassa videossa. Morjens.